Mimpsa Pimpsan vlogivideoita. Jere on minun vlogissani. Me kiiretään busseilla. Jere. Ei tää oo bussi. Miltä tuntuu? Mä en selitä YouTubeen, et mikään mulla on. Mua piertää. Ei kun vitun pitää kuolta täällä, joita mahamakkarat näkyy. No niin, siis oh my god, tervetuloa Pimperaan Liver. Huomattava ei ole live. Juksasin teitä. Why try prison break when hard time is totally great? Sieltä tulee dokumentoin tätä. Oh my god, Jere Pöyhönen. Joumaa kääriä, chatsaa ja silleen vihreä tukka YMS. Ei sillä se on sulla vihreä tukka. Ei. Kääriä koks. Aave Marian osa 2 on tulossa. Maria! No niin, ei vittu tässä on jäätä. Hyi. Varmat oikeesti tuohon. Tämmönen rykky! Kerussy. Ei, ota silleen niinku ylältäpäin se kuvaa silleen. City Marketti alkaa! Ei vittu, sieltä voi ostaa purkkaa! Ei vittu! Jerelle saa ostaa vihdoin viime purkkaa. Jere haluaa ostaa purkkaa. Minä en halua ostaa purkkaa. Mutta Jere haluaa ostaa purkkaa. Niin me ostetaan purkkaa. Oi vittu, Jere on purkka. Mitä? Ai että Suomen kesä, mitä vittua. Jere, miten sinä reagoit tähän? Miten sinä reagoit tähän lumeen, Jere? En nyt tiedä, mutta pleikkari. Mitä sä sanoit? En tosiaan tiedä, mutta pleikkari. Ai, ostatko sä pleikkari? Tää sä kuvaat vittu. No, isäs. Minä oon parturikampaaja. Vittu. Haluatko sä sen Obaman muuta? Jää, Obamiu. Niin, kun sä silloin halusit se Obamiu. Milloin? Ja se vähän lensi silloin TikTok-videossa. Haluatko sä se Hei, käykää seuraamassa Minde TikTokissa minde.xl ja seuratkaa sitä Snapissa ja muistakaa myös Studiosopu, se on hyvä. Kauppa on käyty. Video on sponsoroinut. Ei oo. Jenkki sliklipurkka. Video on sponsoroinut Jere. Mä voin pitää sut oikeuteen tästä, kun sä sanoit, että mä oon sponsoroinut video. Ja se ei oo totta. Hihi. Vasikko puu. Ei! Juhania ei tähän videolle. Mennäänkö taas sitä kovaa? Siellä on IKH ja Mennään kaikkien kojujen läpi. Gogo Express. Mennään tänne. Vasen. Apua. Äkkiä. Autoja. Äkkiä. Se ei käyttänyt pyytää. Ei vittu käyttänyt. Mä en halua tätä videolle. Miks? Mä en halua tätä klippiä videolle. Oh my god, mä oon kävelyllä Jereen kanssa. Haluatko sä lunta? Ei nyt ultapuolella lunta. Pitää kylmää kokeile. Ei! Mitä me mennään tekemään? Ostaa rengas. Mistä? Renkaasta. Mihinkä sä ostat renkaa? Motonetti ja meidän sponsori, me ei voida mainita sitä tässä videolla. Ei kun ne on Homonetti. Mistä me... Miksi sä ostat sen renkaa? No en tiedä, mä käytän sitä vaikka vittu kondomina, en minä. Mitä? Oh my god. Ymmärkään. Jere. Ymmärkään. Mielipidekahvi. Mä oon juonut vielä. Kahvi. Hyi auto. Siis, oh my god. Me käytiin... Riisuratsin ja voin kertoa, että Jere hauiksilla Ei vitu karkkia. on pikkasen paljon valtaa. Lätkä jätkä Jere. Miten se jatkuu? En mä tiedä. Mutta kuitenkin me käytiin Espresso Housessa. Mä join juppalaateetä, elikkä jääteetä.
Jere joi kahvia. Jere on vaan kahvi. Kahvi. Niin. Mä juon kaljaa. Kaljaa. Mansikoita. Hei, kääriölansi. Mennä ihan vähän. Hanska. Kenen hanska? Kenen hanska? Ja Kvasarovskista. Hanska. Siellä huumeita. Tupakke. Oi, tupakke. Jere. Oh my god. What the fuck? Jere. Et kosketu. Äänekosken lukio. Hei, tämä video on sponsoroinut hyvät opettajat Äänekosken lukiossa, että kaikki olette ihan parhaita. Äänekosken lukio. Meidän pitää saada Marjansen opettajan tietoa, että säkin oot tubettaja. Ja siellä on kuuluisuus Äänekoskelta Pame Amisere. Me käyttiin Motonetissä. Ei ole. Mikä se on? Spoiler. Spoilerivaroitus. Ei kun mikä se... Sponsore, niin. Motonet ei oo sponsoroitu. Mulla on nyt rengas. Spoilered by Motonet. Spoilers, pojat. Rengas. Spoilers. Jere, miten sä oot mieltä renkaasta? No, sanotaan nyt Xbox. Ei. Apua. Rengas on painava. Tämä on minun renkaani nyt. Okei. Siinä mennyt paskaksi. Jere. Tää on rengas. Jere. Rengas. Kyllä. Me varmaan katsotaan tuota päin, kun mennä. Et saa halua kävellä niinku vitusti autotien yli. Aha, niin on. Niin. Mikään ei ole ongelma. En usko. Mikään ei. Jere on kyllä niin vitu hieno tolle rengas. Tosi hieno rengas. Kannattaa olla niinku Jere. Jerellä on ihan vitu hieno rengas. Jere. Rengas. Mä oon parturikampaaja. Ei kun niin oo. Vittu tää bugi, Jere. Bugi. Aina kun kamera osoittaa mun lekoja bugi. Niin. No niin, Jere. Mä oon datanomi, eikö mä oon parturikampaaja, niin se oli. Mikä on fiilis bussista? Mä oon datanomi. Mikä on fiilis Jyväskylän bussista eikä Koivurannasta? Siis, ei tää oo Koivurantaa, on Jyväskylän. Niin, mikä fiilis on Jyväskylän bussista eikä Koivurannasta? No en minä tiedä, minun isi ajaa Koivurannan busseja, niin kai ne on ihan hyviä autoja nekin, mutta... Vittu tää muuten ottaa hyvin noin sun viiksit tähän videoon. Tämä on minun uusi kaulakoruni. Tämä on uutta Balenciaga-tyyliä. Jere. Häh? Balenciaga. Laurentia, pieni Laurentia. Laurentia, pieni Laurentia. Balenciaga. Vittu tää on paino. Noniin, asuntoesittely. Ovi. Vessan ei saanut mennä. Terveys Jere. Keittiö. Vai vittu mun sormi. Keittiö. Hanska. Älkää kertoko Jerelle, että mä koskin siihen. Pöytä. Mikä vitun banaani? Mikä toi banaani on? Sun kamera tuki ja sä kuvaat mun boksereita. En kuvaa. Banaani. Mä kuvaan niin ylhäällä, että ne ei näy. Mä kuvaan niin ylhäällä, että se näy. Mä kuvaan niin ylhäällä. Ai. No niin, ei saa näköjään. Ai vittu. Tämä vanha tuttu. Sä et ole ennen varmaan nähnyt sitä. Mä olen. Se on se juustovideossa. Apua. Vittu, nyt mutta jysähtää. Jere. Älä jysäytä, please. Oi. Hyi. Sohva. Tässä me tehtiin juustovideo, mutta se oli eri kohta. Oh.
No niin, Jere, vittu sä ottaa tän musiikin pois, mutta no ihan hyvä vaan, että ei tuu mitään copyrightia, mutta mikä on fiilis Jere Skoban meiningeistä? Joo, ihan hyvä tosiaan, että tämmöstä kevätmeininkiä pitää tehdä, jos sä näet näitä renkaita tosiaan tästä, niin rengas! Aika paska. Rengas! Ihan vitu huono rengas. Se on, tuo vähän parempi tuo. Oi mikä rengas! Niin. Joo, ei mulla muuta tosiaan, joo. Joo. Tervetuloa Jeren motovlogiin. Jepäällä. Tänään leikitään renkailla. Siitä ne. Kiitos. Ai joo. Mun piti pitää näistä kivossa. Ai joo. Se onkin hyvä, kun sä oot tässä mukana, me voidaan sitä putki laittaa yhdessäkin. Se on vähän menee. En mä osaa. Eikö sä piet sitä putkia? Mä voin sulle vaikka hommassa. Joo. Ei. Ripskopa. Ryikivei. Näitä joutuu vähän katsomaan. Ja moottoriöljy. Ei oo viritetty, ei. Moottoriöljy. Ei oo viritetty, ei. Moottoriöljy. Ei oo Moottori. Ei vittu, siinä on moottorit. Moottori. 20 000 ajettu, 307. Ihan vituuksis. Mikä on mielipide Hirvaskankaan teistä? Ne on ihan hienoja kyllä. Mukava ajella sillä. Hiekkaa. Hiekkaa. Vittu. Jere Skoba. Jere. Ai vittu. Toi vittu huono aseeta mulle. No niin. Sitten tulee se tärkeä. Skoba. Heijämmä. Oh my god, Jere ottaa irti. Jere ei irtoa. Rest in peace. Miksei se lähde? Se putki. Se putki pitää ottaa pois. Onko reaktiosi ihan... En kyllä tykkää tästä hommasta. Tämä on ihan pyllystä. Varsinkin tälleen pihalla, kun ei oo tallia. En usko. Talliton meininki on aina tosi hauska. Ei. Jarrupuukot. Ja kipu kiihottaa. Eihän. Rengas. Jeren perse. Kuva mun perse. Jos ei tule vlogiin, niin älä laita sitä sinne. No niin Jere, ootko vaan? En oo. Senkin liilokakkas. No. Kusta on 10? Oh. Kiva. Isässä oli ihan 10. No kiitos. Jere unohti ostaa minkä? Vittu, en unohtanut vaan kun ei sopinut 10-millinen tuonne minun putkeen, niin pitää ostaa 10-millinen jakori. Minä en tiedä mikä on jakoavain edelleenkään. Älä näet kohta. Miten sinä sen tiedät? Miten sinä sen tiedät, että mä näen jakoavain? Eiku siis mä oikeesti niinku... Se yksi juttu mitä mä en voi tänne kertoa, niin mä en voi sen takia teille sanoa, että... Hyi vittu! Kakka! Jere kakkas siihen. Mikä on portfolio? Kommentoikaa. Hei se portfolio, se on siis sellainen, että ainakin taiteessa sun niinku taiteita jossain kansiossa. Portfolio kouluhommille, niille joissa voi vähän niinku kirjoittaa tekstiä sinne. Ja niinku sillä, että sun niinku taitejutut ymmäs. No vittu, niitä on monia erilaisia. Mutta siihen sä lisäät sun omat työsi. Mahtavaa. Portfolio. Sen pitää kuulemma laittaa nettiin jotenkin. No vittu. Kun me erottiin, sä laitat minut nettiin! Mutta Jere, mikä on sinun mielipiteesi sitten? Sinä olet nyt netissä. Sovitaan vaikka, että en nyt tiedä, mutta Switch, Nintendo, Sony, Pleikkari. Se on mistä Sony. Mä haluan pleikkari. Et saa. Jere, ostaks mulle pleikkari? Et saa. No niin, jos mä saan 10 tilaa ja mä ostan sen pleikkari. Se maksaa 60, se on tästä mulla vaan se. No saitko ostettua mitä tarvitset? No katoha. Tervetuloa Jeren projektin Jutskan kattomiseen osaa. Mikäköhän video tää on? 29. Tää on sama video. No eikä oo, kun se on eri video. Ei. Eri klippi. Ei. Klippi. No. Vaan kun me jäädään auto alle, sit mä oon tarvittu. Joo, me jäädään auto alle nyt. Jee! Nyt tuli ihan me kuoltiin. Se katto se... Hashtag me kuoltiin. Naikkonen kattoi sen auto silleen.
Ei vittu bussi! Ei! Vittu, Rengasoperaatio ei ole done. Vieläkään. Jeren skoba. Jere. Puukko vähän hajosi. Vittu! Rengas vittu. Nyt tuohon vitun hyvää klippiä. You can do it. Älkää koskaan ostako itse renkaita, viekää huoltoon. Jeren smart words. Tää on tosi smart words, koska vittu mä aina tämmönen teistä itse mies, mut helvetti aina kostaantuu tällä tavalla. Hyvä tää mun nauretaan tosta, kun se... Nauraa sun kärsimykselle. Tuutko pitää tosta? Ota. Pitkän päivän jälkeen päästä. Meikä mandariini on päässyt kotia. Tämä päivä oli pitkä. Nyt kello on yli 10:30. Mä menen nukkumaan. Jumalan toi Jeren skoba oli aikamoinen työmaa. Ja se on vieläkin hajoa. Ei saatu korjattua vieläkään sitä perkelettä. Mutta se alkoi satamaan. Tuli kylmä. Väsyttää. Puolesta loppuu akku. Kotiaika. Toivottavasti tykkäsitte mun ekasta NS-vlogista. Katsotte niitä uudestaan joku päivä. Ehkä en minä tiedä. Mä ehkä teen näitä lisää. Mä ehkä en tee lisää. Ja jos haluatte, että teen lisää, voittapa sanoa, että mitä te haluatte nähdä. Jotain hulvatonta, älytöntä, ei liian älytöntä. En halua joutua vankilaan kuitenkaan. Mutta jotain huisin hauskaa. En tiedä milloinkaan uploadaan tämän. Tuolla näkyy maahalaukset. Minun olkkarini näyttää sotkulta, niin minä olen. Mikä tämä on? Eteinen. Kenkiä lattialla, kenkäteline hajonnut. Lisää tulossa ehkä joku päivä, ehkä ei, ehkä joo. En voi tietää vielä. Mutta toivottavasti tulee. Mä sille niitä voisin haluta tehdä tätä. Tämä on mulle hauskaa. Ainakin tällein alkuna. Kaikki uusi on aika hauskaa. Naapurit kiitää portaissa. Ja niin. Joten jos näkit tämän, katsoit tämän loppuun tänne asti, niin miksi ei? Seuraa mua. Subscribea. Tykkää. Tai älä tykkää. Ihan helvetin samaa kuitenkin. Reagoi jotenkin vaikka tähän videoon. Kommentoi jotain alas. Kommentoi hauskaa. Kommentoi älytöntä. Laittakaa vaan jotain ihan vitun rumaa paskaa sinne. Mua ei olisi vähemmän kiinnostaa. Kuitenkin hauska video. Ehkä kysymysmerkki. En ole vielä editoinut, niin en tiedä vielä. Mutta toivottavasti on hauska video. Toivottavasti on edes vähän kiinnostava video. Joka ei varmaan ole kovinkaan kiinnostavaa, koska mun elämä on vähän tällaista. Joko on kotona, istun yksin, tai sitten mä katon telkkaria. Olen kotona ja katon telkkaria, ei saatana, se on sama vitu asia. Tai sitten mä just jotain riehun varmaan Jeren kanssa. Monet varmaan videot tulee olemaan Jeren kanssa, kun yksin mä en keksi mitään tekemistä. Käyn renkillä. Lenkkivideo olisko? Ei vituussa. Vittu, tääkin on jo 3 minuutin vitun klippi, niin mä meen nukkumaan. Hei hei. Hyvästi.